Tämä on ihan paras, tämä sun tekniikka. Pidä tästä kiinni, jos teet näitä. Älä vaihda parempaa kalustoa, vaan pidä kiinni tämmöisestä kaikesta. Nyt keskeytytään, purkaa kiinni, tämä meni tänne. Sori, kun tämä on tällaista näin. Haastattelu on hyvä alkaa aina silleen, että sinne ei ole niin sellainen, että nyt käy, ole hyvä, nyt tehdään näitä. Niin kuin sujahdetaan siihen tosi matalalla kynnyksellä siihen tilanteeseen. Täysin 10 pistettä, teit sen erinomaisesti. Mut nyt ihan ensimmäisenä. Sulla on lappu oikeesti. Mä olin pakko tehdä. Mut miten sä aloittaisit tää haastattelu? Ai niin kuin minä, jos mä olisin niin kuin sinä, eli sillä puolella, missä mä yleensä oon. Ja jos mä olisin tuolla, mun saattaa olla muutamia niin kuin sanoja, mutta ei koskaan valmiita kysymyksiä. Sitten jos on valmiit kysymyksiä, niin sittenhän siitä tulee niin kuin kysymys, vastaus. Kysymys, vastaus. Ja kun musta parhaimmillaan tällaiset on, että nämä ei ole niin kuin haastattelua, vaan nämä on jutustelua. Nämä on keskustelua. Nämä on tutustumista puolia toista. Kokeillaan, jos mä jätän tuon pois. Joo. Ehkä siitä tulee vähän semmoinen niinku orgaanisempi. Niin. Poissa. Ja sitten se, että se mitä sit sä voit niinku, hetkinen, mulla on kyllä täällä ylhäällä jotain, kato, mä tsekkaan vielä, muistiinko mä kaikki näin. Niin sekin on sympaatti, se oikeesti, se ei ole mitään, mutta sit välissä voi katsoa, ei mitään haittaa. Jos mä teen jonkun haastattelun, niin mä teen tosi ison ennakkotyön. Et jos mä en tunne henkilöä niin luonnostaan, niin kyllä mä otan niin tosi paljon selville. Mutta mä haluan vaan niin lukea artikkeleita, kuunnella musiikkia, saada se ihminen niin näin mun sisään. Niin edelleen mä en laita mitään ylös. Lähdetään siitä, että aina pitää olla sellainen tunne, ihan se sellainen tunne, että pidän henkilöstä, jota haastattelen. Ei mitään sellaista, että nyt mä kaivan tuosta ihmisestä jotakin tai että no mä nyt haluan olla tämmöinen mukava tässä näin, koska oikeasti mä en pidä ton ihmisen mielipiteistä. Ne on pakko saada pois, että vaikka se ihminen olisi kuka tahansa ja sillä on eri mielipiteet, se voi edustaa erilaista kantaa kuin minä, erilaista maailmankatsomusta, erilaista kaikkea. Mutta että musta se on aina, koska ihminen jotenkin vaistoo sen aina, pidetäänkö susta. Se on kaikkein tärkeintä, että jos susta tuntuu, että susta pidetään, niin sehän on heti niin kuin paljon otollisempi se maaperä niin kuin kaikille keskustelulle. Niin kuin luottaa siihen keskusteluun, että sieltä tulee puolin ja toisin sitä keskustelua, että luottaa siihen ja sitten oikeasti kuuntelee, mitä toinen ihminen sanoo. Usein on olemassa henkilöllä silloin semmoinen määrätty rutiini, että näistä mä oon puhunut, nämä storit mä oon kertonut. Ne on tosi hyviä, ne on niin kuin hyvää sisältöä, mutta ne on ehkä semmoisia, että nämä on jo tietyllä tavalla kerrottu, niin sitten tulee jotain sellaista, mitä ei olekaan niin sitten kun me mennään semmoisille poluille, että ei tiedetä, mihin mennään, niin sitä kautta sitten löytyy useimmiten ne kaikkein kiinnostavimmat. Mutta niin yksi tavaramerkki mulla on se, että jos mä teen haastatteluita, nopeita tai niinku tämmöisiä kommentteja niin näin, niin että mä tykkään tehdä tosi nopeita, lyhyitä haastatteluita. Ja sitten jos se tulee se täydellinen, mitä on niinku ehkä miettinyt, että on tämmöinen, nyt me tarvittaisiin jotain, niin sitten lopettaa sen mahdollisimman nopea ja sanoo, että hei, se oli tässä.